Hello Rei. Kylläpä taas tuo mikkipiuha hinkuttaa. Ei mahda mitään. Huomenta. Lauantaita. Kun ei pämppää, niin voi herätä vaikka aamulla riimaamaan. Se on sitten kokonaan toinen kysymys, että katsoako sitä kukaan tähän aikaan. No tulipas sinne ainakin TNX näköjään. Ei saa kyllä mitään selvää tuosta tekstistä. Ei jumalauta, mulla on toi. Hetkinen, täältä pitää nyt vähän vänkätä kyllä. Riviväli hieman pitkin helvettiä tuossa chatti-ikkunassa. Menee useampi riviset tekstit päällekkäin. Otetaan taas uudestaan. No niin. Nyt se voisi toimia hieman paremmin. Olen sonnustautunut My Summer Car-teemaan, varustautunut aamukahvilla. Ja tämä teema lähtee muuten just vitu nyt. Tukka pystyy ja baanalla. Jestas, että on muuten tukkarasvani. Ei mitään, ruvetaan pelaamaan. Katsotaan, mitä saadaan aikaan. Kaipa tässä jotain saadaan aikaan. Olen taas salassa pelaillut. No niin. Sieltä tuli aamuvirkuilta. Kauppisen Arikin tervetuloa seuraan ja TNX myös. Tosiaankin. Missähän mä oon menossa? Katsotaan. Näkyy olevan yö. Ja joo, todellakin. Joo, täällähän on pimeitä kuin vintillä, saatana. Puhelisehdistö ja ensitöykseen nukkumaan. Tämä striimi alkaa vauhdikkaasti siis actionin merkeissä. Ei se mitään. Katsotaan, miksi actioni muotoutuu. Viimein sain sen mummon ostostehtävän suoritettua. Jumalauta, se kurttu puhuu multa korvat päästä ennen kuin viimein sain siltä rahat. Kävin ostamassa lisää kaljaa. Huomenta, susisaukko. Kiljut purpattavat täällä. Kävin ostamassa myös lihää mehua, että saan tönikyt lihaa. Vieläkö se pulputtaa vai onko se jo valmista? Ei sitä enää pulputtu. Eli onko kirjumme kypsää? Ja Eno Perkele on taas käynyt auton varastamassa. Pitää odotella, että se ryppää riittävästi, se polttaa korttinsa, niin sitten se saadaan varmaan vähän pysyvämmin tontille. Autoa on kasattu hullun lailla. Meillä on rullaava kassis, eli rolling chassis olemassa. Mitäs muuta meillä on täällä tehtynä? Mopo on ajettu tuon. En tiedä miksi, mutta sinne se on ajettu. Autossa on tosiaan tekniikka koko lailla paikalla. Paitsi kytkin ja jarrut, pakoputket ynnä muut, mutta moottori siellä on ja vetovoimansiirto. Joo. Eikä siinä muuta, pitäisi varmaan ottaa autoa ruveta kasailemaan enempi. Eno lienee lähtenyt töihin. Tosin viimeksi se paku oli jotenkin ihmeellisessä paikassa, se ei näkynyt mun pihasta. Saatisiko me varastettua se? Eipä näköjään saada. Eli jos kylille pitää lähteä, niin se pitää lähteä tuolla latoautolla, joka on aivan hirvittävä katiska ajaa. Eli ruvetaan kasaamaan autoa, tai jatketaan sitä. Mitäs meillä puuttuu?
vittu. Welsh trainer on. Radiaattor on. Kytkimestä se on kai lähettävä liikkeelle. Ei kai tässä nyt oikein mukaan auta. Brake, ei, otetaan klutsch. Ja katsotaan saadaanko se paikalle. Nämä on ollut hirvittävää tuskaa. Mulla on nyt tää konehuoneen puolen osien kasailut. Näyttikö se ihmeellisessä paikassa? Ui. No. Menny. Oho, siihen. Blob. Skellabo. Riimaus. Mulla on. Tää on ihan validi aika striimata. Miksi mä otin ruuvimeisseli? On tuo kasi mieluummin. Tuo ei ollut hyvä idea tehdä noin. Missä se toinen on? Missä oli toinen pultti tuolla? No. Missä se toinen pultti luuraa? Voisitko löytyä tuolla? Menikö se kiinni? Kyllä kai se meni. Sitten toi taisi olla ysi tuo. Pedaalin pultti. Noin. Se on hyvä siinä. Jarrut. Break. Break to break. Tämä tulee varmaankin tuohon viereen. Sepäs oli helppo laittaa. Pelottavan helppo. Ai niin. Työkalumuori auttanee tuossa hommassa aika paljon. No, menikö sekin? Meni. Sitten kasi. Ei jumala, ei pääkään toimi kyllä tähän kelloaikaan. Toi on kiinni. No. Noin. Possunauru. Missä? Mitä sitten? Siihen varmaan pitäisi laittaa tota... Klutschlein. Breaklining. En halua sitä. Tuo voisi olla klutschlining. Miten helvetissä tää tulee oikein? Jotenkin noin. Interessanttia ja pikanttia. No ei sitten kyllä pudota se nyt vaikka siihen. No ihan hyvin voisit nyt mennä paikallesi.
esimerkiksi siihen. Sehän meni. 7. Ui. Yltääkö? Yltää. Sitten toinen on jossain tällä puolella tietysti. Tuolla. Noniin. Kytkimet ja pelit, sitten jarrut. Tästä on sanottu, että tää on niin läpi perperistä kuin olla voi kytkeä, mutta ollaan toiveikkaita, että se ei olisi. Menisitkö johonkin? Ei siihen. No. Mihin se pitäisi mennä? Luulisin, että tuonne moottoritila tuohon justiinsa. Noin. Ja siinä on... kahdeksan seitemmillistä. Plus renkaat tietysti. Yksi. No. Kaksi tuolla puolella ei ole yhtään. No. Kolme. Neljä. Ristus. Viis. Oliko tossa yksi? On. Kuus. Seitsemäs pultti. Ja tässä siellä vielä yksi olla tossakin. Huruukolle huomenta myöskin. Tuo on kiinni. Tuo on kiinni. Ignition. Tuo on kiinni. Toi ei ole. Tuo. Miksi tuohon ei pääse käsiksi? Hemmets. Neljä. Seitsemän. Miksi mä nyt saattaa... tai en löydä tätä yhtä pulttia mistä. Kahdeksanhan niitä piti olla. Tuon kiinni, tuon kiinni. Vaan
oliko tuossa kaksi puuttia sitten. Eihän siinä nyt ollut. Miksi tämä ei nyt voisi onnistua? Onko mulla olevina jo kaikki pultit kiinni? Huruu, kuule, mutta sanoinko minä äsken huomenta? Saatoin sanoa. Olen sekasi. Sitten jokaisella renkalla on vielä kanssijarruihin liittyvää. Tuoko se on? Ilmeisesti. Jossain tuolla. Ottaisitko nyt sen viimeisen pultavan? Ai se oli tuo. Jaha. Kaikenlaista sitä näkee ja kokee. Ei niin pitkälle. Missä se on tuolla? Onko mulla nyt mukaan kaikki tuolla kabinin puolella kiinni? Tai siis tällä puolella. 1, 2. Tuolla oli 3. Ja tuolla on sitten 5, 1, 2, 3, 4. Enpä täältä saa tätä yhtä löytymään mitenkään. Toi ylempi. Tämän puolen ylempi pultti. Tai alempi pultti. Pituustako minä tiedän kumman, kun minä olen saanut kiristettyä. No kyllä noin näyttää, että ne olisi kiinni. Ja tuolta mä en saa edes tuohon pulttiin pääse käsiksi. No, se on tämän etupyörän jarruletku tai putki, jos ei mene kiinni. Sitten taitaisi olla mahdollista laittaa vaikkapa ratti. Jei! Pääsemme ohjaamaan oman elämämme elokuvaa. Elämää suurempi elokuva. Minä olen Petteri Punakuon. No menny sinne. Vaikka siihen. Se on kyme. Ehkä. Onko se kyvä? Steering wheel on 10 milli. Monelta menit nukkumaan, kun nyt jo striimat. Taisin mennä 9:30 illalla. Nousin sängystä 5:30 tänä aamuna. Koskapa itse asiassa lauantai aamu 6:00. Jos ei ole töihin lähtö, on aivan loistava kellonaika. Fuel tank. Pitäisikö mun nyt täytä rajoittaa kottero tänne rasvamontun päälle? Siitä voisi olla ehkä hyötyä, koska nyt pitää asennella tuonne
auton alle kaikkea juttua. No, ei sun nyt ihan niin pitkälle olisi tarvinnut lähteä sitten. Tähdätäs tuosta. Varhainen lintu madon nappaa, tai tässä tapauksessa se nappaa autotallin oven. Tässä tapauksessa se nappaa kesäautostriimin. Et jos mä työnnän suoraan, niin se menee tänne monttuun. Putoako rasvamonttu? Eipä kovin lähellä. Uhkarohkea tuuppaus. Näyttääkö paremmalta? Tuntuuko tutummalta? Tuntuuko tutulta? Funkkarille huomenta. Täällä on rasvanäpit koolla. Noin. Nyt jos voisit olla toinen puoli putoamatta kyytiin, niin se olisi heille vetin positiivinen seikka. Tai siis toinen puoli putoamatta. Taing. Sehän on siinä. Eli mitä mun piti laittaa? Polttoainetankki. Muistelisin. Onko sulle koskaan käynyt näin? No. Missä se oli? Tuossa. Siihenhän näkyy menevän NS vitusti pulttia. Tule pois sieltä mammusta. Spannershetsi. Oho. Lähemmäs tuonne. Kylillä pitää tässä pelissä vielä käydä hakemassa varmaan uusi akku, ajattelin, että sen voisi tarvita. Yksitoistainen. Ai niin, onhan mulla tuolla sitten puukuorma on tehty valmiiksi, että jos jossain vaiheessa se yksi urpo soittelee, niin sen voi käydä viemässä. Toivottavasti ei soittele. Tosin siitä saa kyllä hyvin fyffettiä ja löysin YouTubesta niksin, että se paku kannattaa ottaa mukaan. No, vittu nyt ylös sitä montusta. Noin, tuolla pitäisi saada tuo bensalinja kiinni. Pakun voi mättää täyteen polttopuuta ja näin ollen tienata vitusti mashia. Kävikö tämä kaveri, niin saiko se jotain 8000 markkaa, kun vei pakettiautolla ja traktorilla puit. Mitähän minä tekisin nyt? Gearstick.
minä härskisti lunttaan ohjeesta, miten tämä auto kasataan. Joku taisi siitä laittaa viestiä, että eikö tuo huijaamista. No, mun mielestä samalla tavalla huijaamista kuin tuota, jos rupeat itse korjaamaan autoja, ostat itsellesi Heinesin korjauskäsikirjan. Voihan te kaikki kokeilla itsekin, mutta onko siinä vitunkaan järkeä? No, siinä on vaihekepin reikä. Mene siihen. Voisitko? Viitsisit? Et sä viitsisit? Viitsisit? Noin. Loikkas Vili tuli striimiin. Tervetuloa vaan. Spender. Kutonen. Se olisi varmaan kanssa ihan tosi kiva kutonen tossa. Jo vain. Tällä hetkellä, vaan tänä viikonloppuna Varkaudessa on sampea ja champagnea tapahtuma. Eilen oli Eppu Normaali, tänään vissiin J. Karjalainen on pääesiintyjänä. En on menossa. Kiar Linkake, mistä semmonen löytyy? Olisiko se toi? Tietysti jos vaihdat moodia, niin olis. Tää on varmaan helpompana tuolta alaa kautta jotenkin. Tämä on työkalut mukaan, siihen tarvittiin vitosavain. Itsehän olen enempi. Semmoinen tapahtuma olisi minun mieleen kuin sipuliteitä ja kiljua. Mihin tämä nyt? Kosmista tavoitin pohjaveden. Pitäisikö tämä nyt saada tältä alakautta helpommin vai? Tuossahan se välähti justiinsa, saatana. Noin. Ja työkalut. Eikö se tullut tuohon mukaan mitenkään? Tuohon. Sillä kaksi vaan. Sillä nyt pitäisi olla. Onhan tietysti mahdollista, että tuon ohjeen tekemisen jälkeen on tullut muutoksia siihen, miten nämä tulee, mutta onko tuossa jossain? Ei. Mä nyt kyllä tässä näkyy kaksi pulttia, mitkä vois panna kiinni. Tuolla ehkä. Pohjavesi näkyy mun tallis. Aika messevä. En mä nyt kyllä. Mä en nyt kyllä yhtään ymmärrä, mikä se kolmas pultti voisi olla. Voisi kestä neuvomua sen verran. Boing. Onko tuo? Ei tuollakaan ole. Tuolla. Tuo
mulla lukee 3x5 milliä, mutta... Yksesti jostain tuolta yläpuolelta saatava. Mopo vähän ottaa näköjään. Kiitos. Anteeksi. Niin, kävin kaatopaikalta hakemassa tuon renkaan. En tiedä miksi. Se varmaan olisiko se vararengas tähän katiskaan, jos tämä vie katastukseen joskus. Jota ennen käsittääkseni. Elää nyt! Akkuko siltä tippuu. Jota ennen käsittääkseni pitäisi ainakin tota... No löytyi se onneksi tuolta. Ainakin toi varoituskolmio vissiin etsiä jostain. Noin. Batteri on paikalla. mitäs sitten? Dash. Toi. Hei, jumalauta. Tähän rupeaa muotoutumaan tää auto. No ei, sitä olisi tarvinnut avata välttämättä. Sehän meni hienosti. No, käsittääkseni Fleetari myy tuulilaseja. Missä se toinen on? Tuolla. Mahtavaa. Jotain tällaista mä olen aina halunnut. Tuohon mittari. RPM Gauge. Onks meillä joku kierroslukumittari olemassa? Ei mulla ainakaan. Enkä mä tarvitse. Mä otan tuon clock, koska kellosta on enemmän iloa kuin kierroslukumittarista. No. Voisiko se olla jossain siinä nyt? Vai pannaanko se suoraan tuonne saunalle? No! Menisitkö nyt siihen paikallesi? Tehdäänpäs muuten semmoinenkin juttu, että tässä välissä syödään, juodaan ja naidaan ja tallennetaan. Näkyy olevan nälkä päälläns nimittäin. Ja tota... Kusta pissataan ja vetäistään Paadero, streamdekki, niin meinaa pyrkiä karkuun nimenomaan Ari Uppitta. Noni, Paadero huulee hulumuamaa. Jopa ressi helpottaa. Kauppareissulla pitää muuten muistaa ostaa tupankia tämän miehen, siis minun ei, koska en käytä. Olisinpa tallentanut ennen kuin se tuulilasi meni rikki, niin minä olisin hirvittävän tyytyväinen itseeni. Mutta nyt en siis ole.
Nyt mulla on muuten puhelin seinässä. On. Joo. Kiitos nyt tästäkin vähästä. Helvettiin sitten. Mitäs mun piti? Niin, mun piti laittaa se. Se. Kello tuo. Annan noin ton mittaristoon. Missä se kello on? Tuossa. Niin. Jännä juttu, että kun joskus vaan tekee jotain aivan muuta, niin hommat tuntuvat suppiutuvan. Nämä spannerit tuohon. Ja tuosta, mikä se on. 2x7. Mikähän paikka räjähtää, kun me tämä pannaan paikalle. Moneen striimaat, en tiedä. Niin pitkään kuin mielenkiintoa saattaa riittää. Jee, vittu miten hieno. Elää nyt sitä autoa liikuta, perkele. Siihen. Boksi auki. Mitä se on? 6 milli. Niin joo, otetaanpas tota tuo mukaan jo mennessään, koska se pannaan seuraavana. Taas sama vastaus. Niin, koska minulla ei ole kellonaikoja, minkä mukaan minä striimaan. Minulle ei makseta tästä minkään vertaa, niin näin ollen minä saan striimata sen aikaa, kun minua huvittaa. Joo, mitä sitten? Raario on paikallaan. Sitten varmaan tota... Olisiko ajovalot kova sana? Voisi olla, jos ne saataisiin pöydältä. Noin. Kyllä mä lottoon, että ajovalut on katsastusvaruste jopa satsumassa. Ihan näin mä rohkenen väittää. Mun kahvi jäähtyy. Tästä ei hyvää heilu. Kylmä kahvi toki kaunistaa, mutta menee ylikunnan puolelle äkkiä. Toi. Maski. Mitenköhän mä välttäisin putoamasta tuonne kuoppaan. No noin, aika hyvinkin. Missä se on tuulon pultti? Joo.
pitäisiköhän tehdä nyt semmonen temppu, että tuupata tää kottero tohon pihalle, koska aletaan asennella noita korin osia, siellä olisi paremmin tilaa. Ehken. Ja onhan se muutenkin komaempaa. Mihinköhän asti se nyt matkustaa mut? Joo, se riittää kyllä, pysy siinä. Paitsi, että mulla on käsijarru asentamatta. Ja sitä varten pitää könytä tuonne alle ja pakoputkista. No voi vittu, suotta työnsi ulos. Työnnetään takaisin sisään. Sama kai se on. Nyt jos et mielellään putoisi sinne monttuun. No joo, ei kai se putoa. Sehän on itse asiassa helvetin hyvin siinä. Tai vielä vähän pitemmälle, niin päästään itse sinne alle. Noin, joo. Suotta rupesin taas keulimaan. Mitäs mä menisin ruveta asentamaan siis? Viestit tulee viiveenä sen takia, että mulla ei ole YouTuben ikkuna auki, eikä Twitchin ikkuna, vaan ne tulee restreamin kautta tuohon minun obsiin näkyville nuo viestit. Eli kyseessä on restreamin vika. Mitä mä olin tekemässä? Pumppereita, pumppereita, eli puskurit. Pörkölö. Pumperifront. Siihen justis. No. Onko? No niin, sitähän minäkin. Bumperit on kasilla. Missä niiden pultit on? Tuollahan se just välähti, saatana. Aina ei voi voittaa, paitsi Lotossa joka viikko. Oliko eilen euro jackpot-arvonta? Olen unohtanut tarkistaa kubongini, jospa olenkin miljoonikko jo tässä vaiheessa. Ja räpellän tätä perkeleen satsumaa aivan suotta. Noin. Noin. Pultti. Aika karu kyllä. 61 miljoonaa euroa. Eurojackpotin päävoitto. Siis semmoisella rahasummalla, niin sitä ei yksi ihminen eläissään oikein pysty edes tärväämään. Liekö se nyt ollut tarpeenkaan välttämättä tärvätä, mutta. Mä rullaan rakennusohjetta eteenpäin, koska bumperit ovat paikallaan. Noin. Ja takaisin pelin urpa. Laitetaan nyt se käsijarru, ennen kuin se unohtuu. Jostain syystä ohjenneuvoa laittamaan penkit ensin paikalle, mutta
jotenkin tuntuisi loogisemmalta laittaa. No, en halua driving modeen millään kyllä mennä. Pitääkö tää nyt vittu jostain alapuolelta tälle asentaa? Noin. Mites se oli? 4x8 ja 1x5. Spanner. Ollaan on 8 näpissä. Vaivauton paikka. Ääniefektistä päätellen olen katsellut hieman Juntti 82 Summer Car-pätkiä, kuten myöskin muita sen pelipätkiä. Siinä on aika hervoton Jannu. Hitchin Jannu. Se oli 1x5, eikö niin? 1x5 milliä tuossa. Se on jossain täällä alla. Kerenoimo! Käkkärsön lähtöpi siitä eteenpäin. Se on tuolla. Linkits paikalleen. Jo vain. Ilmeisesti muuten äänet on aika kohdallaan. Aika helvetin lujalla noin jo ainakin. Koska kukaan ei ole vielä valittanut niistä. Mies mopo nyt vittuun sitä. Mitä mä oon tekemässä? 9 milliä. Noin. Penkit. Tässä on vielä hirveä revohka tässä auton kasaamisessa. Voisitko ottaa sen sheet driver? No. Tää ei oo mikään seatti, kun tää on satsuma säätänä. No niin, sillä lailla sitä pitää. Handbrake. En tarvitse juuri nyt handbrakeä, kun muuten vaan brakeä tässä on ton jakkaran paikalla. Möly on kohillaan. Hyvä homma. Ave Maria. Äiti ima on lapsi. En tuolla. Siis ei ole Ave Maria, vaan pultti, joka pitää kiristää. Sitten se pitäisi olla varmaan tuolla jossain. Tuolla. Mitähän mä veikkaan, että tästä tulee vielä sanomista tästä hommasta ja riskisti. Miks mä muuten asennan näitä jakkaroita paikalle nyt? Koska mun pitää tuonne asentaa vielä takapenkki ja hattu yli, niin eikö nyt ole perkele helpompi laittaa ilman, että etupenkit on edessä. Noni, sillä tavalla. Mopeetille haipakkata. Nyt tehdään taas se liike, että tallennetaan ja sitten mä rupean yrittää tätä pakoputkea paikalle. Tallennetaan varmuuden vuoksi, koska pakoputkea asentessa voi vaikka kuolla. Minä ainakin. Du-du-du-du-du.
dude. Exhausti pai peloene. Kuvitella, että toisesta päästä se pitäisi tulla tuonne moottorin lähelle kiinni, mutta tämä putki heittää kyllä semmoista volttia, että voisit sä, et sä vitsisit sä mennä paikalle sinne, et sä vitsis. Noin. Noin. Aha. Se meni paikalle. Jumalauta. Kolme kertaa 7 milliä. Mihinköhän kohti ne mahtaa tulla? Tylsää katsoa, kun kasaan vain autoa. Se on valitettavasti nyt tätä, koska mulla ei ole mitään insentiiviä lähteä tekemään muutakaan. Tuo. Ja tuleeko tämä jostain muualla kiinni vielä? Luulissa on tullut olevan useammalla kuin 2 puutilla. Tuolla välähtelee. Onks tosta? Mikä toi on? Tuo. Joo. Se on kiinni. Muffleri. Missä on muffleri? Tossa on muffleri. Exhaust muffleri. Mistä löytyy leijona? Tosi leijona. Ui! Aika kätevästi kyllä tää on laitettu. Voisitte ottaa oppia. Tai koppia tai ihan mitä hyvää. Mistä se tulee kiinni? Se tulee kiinni jostain tuolta. Tuolla? Missä? Tuossa? Buffler. No! Jumalauta! Tuonhan voi laittaa kanssa jo nyt. Eikö voikin? Tämähän ei tuu millään kiinni. Tämä vaan pannaan tuohon. Tuohon. Pannaan se tuohon. No, noin. Mitäs sitten? Mitä mulla tälle lojuu? Tunkki. Inspection cover. Olisikohan tämän pitänyt olla jossain paikalla? Missään kotiohjeessa siitä ei puhuttu. Toivottavasti sitä ei tarvittu mihinkään. Tuossa vaan näyttää semmoiselta reijältä, että
Siinä se voisi vaikka olla. Hei! Pannaan se tuon jouluvalot. Mä oon täällä perkele kaikki jo niin kuin tekniset osat käytännössä paikalla. Ei huono. No, siinä meni mittarit punaisille. Ei kai se auta, kun rupeat laittamaan noita Fendersiä. Ne käsittääkseni oli osat, jotka eivät meinaa mennä millään paikalle. Tai pysyä paikallaan, kyllä kai ne menee paikalle, mutta... Oho! Nythän tämä vasta lopsahtikin. Kohta on meillä kesäauto. Tuolla on selvästi pulttia. Tuolla alla näkyy se olevan kanssa. Tuolla. Joo. Jos auto lähtee käyntiin, niin sitten me lähdetään viemään tällaista kiljua. Ei ole muuten mitään pelkoa, että tämä paska lähtisi käyntiin. En usko siihen hetkeäkään. Täh. Ei se nyt ihan kyllä tota... No nyt. Ai niin kuin eihän meillä taida olla bensaa, kun en ole ostanut. Saatan pelata jotain muuta kuin MSC:tä ehkä syyskuussa. Koska silloin pitäisi tulla Green Hellin Story Mode julki ja Breath Edgen pari lisäjaksoa. Toi. Meneekö, saako tää nyt laitettua tänne? Ei näköjään oikein saa. Tossahan se välähti. Noin. En halua sleep, vaan ottaa tämän tästä näin. Survoa sen tuonne pirssiin sisälle. Millähän ne tulisi kiinni? Olisiko ne sillä 9 millillä, kun etupenkitkin on 9 millillä? Kokeillaan. On.
siellä muita puutteja kuin yksi. Puolellaan siis. Ei taida olla. Eipä kai. Ellei köntin puolella ole sitten jotain. Siellä on sähköliitin. Mitäs mä sitten laitan? Tuon oven auki ainakin. Noin. Menetkö siitä? Mä voisin laittaa ton pelkäjän penkin varmaankin. Koska tonne sisälle ei enää tule. Sisällehän ei enää tule mitään. Ja tämä kiinni. No, missä se on? Tuolla. Löytyyhän se. Vihreässä kanisterissa en minä ostanut siihen ainakaan bensat. Mä en tiedä, pitäisikö siellä olla sitä oletuksena, mutta... En millään tavalla ylläty, jos se on täysin tyhjä kanisteri. Penkit on. Lift. Näin. Näin se pannaan siihen paikalle kivasti. Noin. Tämän takia mä valihin tämmösen paskararuskeen värisävyn tähän. Ei mennyt paikalleen tämä. Niin tuon tietysti olisi varmaan ollut helpompi pultata tuolta sisäkautta. Ennen kuin tuo yksi paneeli on paikallaan, mutta no katsotaan, jos tämä onnistuisi vähän kikkailemalla. Ui, anteeksi, löin mikkiä. Onnistuuhan se. Pitäisi olla sen verran, että pääsee teeman kaupalle. No, katsotaan kohta. Ei tässä enää hirveän pitkin mene, että tämä auto on siinä kunnossa. Paitsi, että pilkku. Mä en ole sähköjen suhteen tehnyt tälle vielä yhtään mitään. Pitäisikö? Vai onko pakko, jos ei taho? Tappa nyt se pultti siitä. Niin, ja sitten toisaalta vaikka tämä auto lähtisi käyntiin, niin mitä lottoitte, millä todennäköisyydellä, niin tämä mukaan pyörisi sen verran, että tällä pääsee yhtään mihinkään. Doors. 4x10. Minkähän takia mä yritän sitä viedä tuolle puolelle, kun se on tämän puolen ovi.
Kymp, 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 kymp. Ja sitten sitten kutittaa nenä. Ja tämä on kyllä kätevä, kun tämä jätkä voi ujuttautua pellin väliin. Todella realistinen. Tämä on kyllä ihan riittävän realistinen peli minun makuun. Tämä on just niin vituttavaa kuin autonlaitto voi olla. Autonlaitto, tämmöinen perkeleellinen rassaaminen. No sehän istuu komeesti. Ei se nyt tainnut mennä ihan paikalleen. No niin. Vammai. Olokepa höveliä ja näyttäkepä niitä tikettilöä tänne. No, otan nyt se pultti siitä. Nui. Ja sitten siinä joskus kone pelti. Kai. Tämä ei voi kuin onnistua. Viimeinkin selkkaa voittoo päin vittuu vaan. Noni! Sehän on siinä kun nakutettu jo. Gasolin petrol. Tulen nyt sieltä matelumoodista pois. Menikö se? Ei se mennyt. Ei se mennyt. Nyt se meni. Se tulee, millä se tulee kiinni? 4x6. Ne on jossain täällä. Keulallahan ne oletettavasti on. Tuolla. No, missä se oli tuossa? Tää oli muistaakseni kyllä mahdollista, niin että jos saat edes 2 pulttia kiinni, niin ton konepelin voi avata sen jälkeen. Joka on mitä ilmeisemmin tehtävä. Ei tarvitse tossa se on. Niin. Se teknisesti ottaen nyt kasassa. Härttinen sentään. No. Me kiinni nyt, saatana ovi. No.
se olevinaan auki. Noin. Motoriöljy ei ole tuossa, vaan se on täällä. Motor oil. Sitä me sinne lurautamme. Minkähän takia? No, onpahan varmuuden vuoksi toinen pytyllinenkin. Heti aamusta herkkua Urdu ja MSC. No, herkusta voidaan olla montaa mieltä. Taas olisi nälkä ja jano ja väsyykin tulee ihan kohta. Jos saatais edes nää nesteet tähän vehkeeseen. Dui! Niin Niin. Sitten voidaan käydä suihkussa ja pesulla ja sitten kokeillaan, lähteekö tämä käyntiin. Luulen, että ei lähde, koska kaikki on sanonut, että sähköt on vittumaisia vetää, mutta en ole vetänyt vielä yhtään piuhaa täällä mihinkään. Eikä tässä ohjeessa mainita sähköjä saatana millään tavalla. Mikä on jännää sinänsä. Niin, ja ilman putsarihan meillä vielä puuttuu. Täytetään ensin nyt nämä sammiot. Ja katsotaan, kone räjähtää nukkumisen jälkeen. Tui! Pitääks nää avata molemmat näköjään? Ja nyt tarvitaan tää jarruneste tästä enempi ja vähempi vissiin. Jarru ja kytkinneste. Oho, se meni katolle. No ei se mitään, on vähän lähempänä ainakin. Hyi! Sekin meni sinne. Noin. Tui. Ne on täynnä. No. Kätevää pyörittää pulloa samalla, kun pistää korkkia kiinni. Tyhjä pullo. Perkele. Uppos takalasi. Siihen. Korkki kiinni mennys nyt. No. Carburettor tuning.
siitä voi tulla hauskaa. Mitä unscrew 30 kertaa sitten kiinni. Ei, missä se on se? Carburetor tuning screw. Onko se toi? Vittu, ei mitään havaittu. Paljon kuuluu mulle. Noin. Millä toi on? Kähän se ku... Se on miten millään kiinni. Ei kai. Se on muuten siinä. Kaikki osat on kiinni. Paitsi roisken läpät, mutta... Oliko ne pakolliset katastuksissa vielä 95? Makaruun. Jano on hoidettu. Mitäs mä sitten tein? Pannaan spaaderoksi. Mennään suihkuun. Kusaistaan vielä samalla. Jopa ressi helpottaa. No, tiuri vielä kusta. Kilju on muuten varmaan valmista, kun se ei ole minusta pulputtanut enää ollenkaan. Eikö se mene kuin 3 päivää? Se taisi olla sunnuntai, kun se tehtiin. Puhelin pois seinästä. Sheivaus. Jännä. Nyt vetästään unta skuboliin. Ai, ai, ai. Juoppula oli kysynyt, että onko humppavehkeet tilauksessa. En ole tilannut vielä yhtään mitään tähän autoon. Näkyykö enomiestä? Vai onko hän pudonnut venheestä? Ovi auki. Jos eno on tenuttelemassa pihamaalle, niin silloin se on onnistunut polttamaan korttinsa ja silloin saadaan vielä paska-autokin käyttöön. Gasoline petrol. Mutta viimeksi kun sain pakettiauton käyttöön, niin siitä oli kyllä tankki niin tyhjä, että sille ei olisi päässyt enää edes kylille. No niin, pitääkö tämäkin muuten avata? Miten tämä muuten avata, jos tämä tarvitsee avata? F-llä. Oletettavasti F-llä, niin kuin kaikki muukin tässä pelissä avataan F-llä.
On siellä vähän ainakin painettu. No, aika vähän. En mä lähde kyllä Teimolle yrittämään tommosella määrällä, mutta voin näyttää kokeilla käynnistyykö tämä. No. Ovi kiinni, saatana. Ihme. Vittu, mä en näe tota jokea ees tosta. Ryyppi päälle. Yllättäen mitään ei tapahdu. Koska minun luultavasti pitää jotain sähköjä tehdä tähän vielä. Ei se mitään. Olimme henkisesti jo tähän kyllä varautunut. Ovi auki. No niin, se on kahvasta. Jotain johdotuksiahan tähän varmaan tarvittaisi tehdä, koska täällä on wiring mesh. Elää mene sinne, sinä häviät. Pitäisikö tehdä tilaus? Takas Blöyrelin mä haluun. Levikesarjaa mä en välttämättä vielä ainakaan haluu. Nää on kyllä komeet. Onks mulla varaa kaikkeen? Lisämittarit. Vittu, aika komeita. Joo, nämä on vähän kalliit mulle. Seosmittari. Sitä sanoo joku, että se kannattaisi tilata. Joo. Näin ollen se varmaan tilataan. Ja siihen. Sitten otetaan noin kanisterit mukaan. Gasolin petrol. Ja dieselin. Ne pitää käydä molemmat ottamassa täyteen. Tarvinkohan mä muuta kaupalta? Luulenpa, että en. Otetaan varmuuden vuoksi uusi akku. Uusi akku. Käydään syömässä ja juomassa ensin ja sitten lähdetään. Niin, ja tupakkia. Muistuttakaa, akku ja tupakkia. Ruokaa mulla nyt täällä taitaisi toistaiseksi olla. Maituu. Hei, no se jäi siihen kivasti. Otetaan yksi keskiolut. Ja työkaluista ruuvimeisseli. Pitäisikö minua ottaa tämä paksi muuten mukaan? Ei ole ensimmäinen kerta, kun on oltu kuseissa sen takia. Ei sinne. No, sitten siellä vaikka saatan. Tääkin pitää tankata. Siis mä oon täällä käynyt kerran Teimon kaupalla. Tankkasin kaupalla täyteen. Niin tankki on pittu tyhjä. Uskomaton katiska.
liiku. On kyllä aika vakuuttunut, että tää on taas kuoleman matka. Ai niin, pitäisiköhän tarkistaa joskus tuo postilaatikko, että onko mulle tullut sähkö kautta puhelinlaskua. Puhelin ei ole soinut ihan vähän aikaan. Mikä taas voi johtua elä aja mehtään siitä, että mulla ei ole ollut töpseli seinässä. Nyt ajellaan tälleen ihan rauhallisesti, että päästään perille ja takaisin, saatana. Ihan vaan kakkosella ei yhtään panna isompaa pykälää nyt silmään. Tää on ihan riittävän kuolettavaa tahtia. Tää on hirveä auto, kun tää lipsahtaa tieltä, niin sitten pyöritään volttia ja vaikka sun mitä. Nimenomaan kakkoseen vaan. Tuleeko juna? Urku auki. Ei tullu. Hyvä. Elää mene sinne penkalle koko ajan. Herran tähteet, että tää on taas hankalaa. Minkähänlainen tää olisi tosiaan rattipoliyhdistelmällä ajettava? Veikkaan, että aivan järkyttävä. Ja toisaalta sit kärsis tää sellainen autenttinen tuskafiilis tässä ajaessa. Jos se on liika helppoa. Hei hei mummo. Mä en oo syönyt mun lääkkeitä. Se enomies vois kyllä nyt vähitellen riipasta sinne ratsia, että saatais se pakettiauto vakituisen ja paskarekka myös sitä. Sillä olisi työllistävä vaikutus. Ei silti yllättävän hyvin menee tuon rahatilanteen suhteen. Ja meillä on se kiljuhommakin siellä käynnissä. Joka on ehkä tehtävänä muuten seuraavaksi. Huomenta, Kromis. Täällä on hurjasteltu jo hurjasti. Tai ei ole muuten hurjasteltu. Ei ole tehty mitään muuta kuin kasattu sitä helvetin autoa. Ja se alkaa olla valmista sen kanssa. Ei sitä siis vielä leimalle varmaankaan tarvitse tyrkyttää, mutta siinä on kaikki osat jo paikallaan, paitsi sähköt. Mikä voi johtua siitä, että mulla on vain huono akku tai jostain muusta. Huomenta Veltsulle ja Tontulle myöskin. Yes sir, olen buugi. Ei mene sinne, mennään tuonne. Tämä on juuri niin kuin oikeassa elämässä auton ajo, että älä herppanu hetkeksikään tai auto ohatelikossa. Jau, takaisinpäin. Ei pitäisi chattia lukea, kun ajaa. Kumpi lämpöä ensin, suski vai satsuma? Paha sano, kun ei satsuma lähtenyt vielä edes käyntiin. Että mä kyllä veikkaan, että mä tällä chastavalla, kun päräytän kylille, niin siinä on nimittäin suskilla pöksyt ja monet muutkin paikat märkänä. Riippuen tietysti mitenkä paljon on satanut.
Te ette nähneet mitään. Saatana. Elää. Voihan leipä. Se meni niin hyvin jo noin pitkälle. Puhelin on pois seinästä, hyvä. Kokeillaanko uudestaan? Mikä ihme näissä kuulokkeissa on? Nämä painaa vain toista korvaa. Miksi näin voisi painaa molempia, niin olisi semmoinen stereotuska. Ei, tuohon ei vastata. Otetaan maitua. Tuosta ovi auki. Gasoli petrol. Tämä tyhjennetään tuonne. Aukasko se? Ei. Olin liian hätäinen. Noin. Just näin. Voisitko nyt vaikka johonkin asentoon mennä, että et saa siitä niinku tyhjennettyä? Enhän mä tätä äsken. Noni, nyt. Se on tyhjä. Otetaan se völjyyn. Mitä muuta mun piti ottaa? Niin piti tehdä se tilaus. No, älä pompin nyt siinä. Patsen kyytti. Joo, tää on uusi viritys. Tää on jossain Subnautica-striimeissä mulla tää aikaisemmin oli käytössä, mutta nyt mä vaihoin tähän ton mikkikapselin vähän. No ei voi sanoa laadukkaampaan, mutta isompaan. Niin saa myöskin bassotaajuudet ääneistä mukaan. Täältä mun piti tilata takaboileri. Levikesarja mä en nyt vielä halunnut, mutta sitten mun piti ottaa tuo seosmittari jostain syystä. Tietäis vaan, että miksi. Olis ollut hautuumaa keikka, mutta käytin vanhaa kunnon F4-kikkaa, niin eli suljin pelin ennen kuin se kerkesi tallentaa, että olen kuollut. Koska olen huijausluonteinen ihminen. Ja ovi kiinni. Ja taas mentiin. Kohti kuolemaa ja sen yli. No sinne justiis. Perse. Noin. Joo, kaipa sen sieltä sapotettu. Ruler ei saanut otettua näköjään. Helvetin 16, no mä sinne. Aivan sama. Ja nyt se on sitten liian etäällä. Voi helvetin 16.
on tämä taas. On taas mä toinen kotiin. Joo. Minä kans kyrpinnyin siihen paikkaan ihan kerta yrittämällä. Niin tota. Sen takia käytän huijausta. Ensi kerralla muistuttakaa, niin katsotaan tuo postilaatikko. Ja nyt en vittu lue chattia ennen kuin ollaan Teimon kaupalla. Uskokaa pois. Tuleekohan tuohon muuten koskaan NS-korjausta, että heti kun tulee kuolema, niin se saman tien iskisi tallennukseen sen, että olet kuollut. Että Alt-F4:lla ei pystyisi enää huijaamaan. Mutta niin kauan kun pystyn, niin sitä mä en itse asiassa koe sitä edes huijaamisena, koska olen niin hyvä ajamaan mettään näillä vehkeillä, että olisiko sittenkin pitänyt lähteä traktorille. Sitä mä en onnistunut vielä kaatamaan. Kerran olen kyllä onnistunut kuolemaan sillekin, kun jostain syystä se ampui minut katon läpi. Se oli kokemus sinänsä. Saas nähdä, mitä tulee sitten siinä vaiheessa, jos meikäläinen joskus yrittää sitä rallia tässä vetää, niin montako kertaa mä kuolen siinä missiossa. Täytyy myöntää, että en varmasti tule sitä ainakaan voittamaan. Olen saatanan huono kaikenlaisissa ajopeleissä muutenkin, että tää on aivan mun motoriikan äärirajoilla jotain 40 tällä Chastavalla. Älä nyt sinne mene. Ei tullut pystyvän tekemään kahta asiaa samaan aikaan, eli kaasuttaa ja ohjata. Hei hei, mummo on siinä taas. Mummolan jälkeen tullaan kuoleman kurviin. Mä katoin chattia, vaikka lupasin. Tuleeko juna? Ei tule. Tässä pitäisi olla meikäläisille joku pikatallennus näppään ja kannettava paskahuusi, missä voisi tallentaa. Asuntovaunu voisi olla kova kemiallisella hyyskällä. Tää taas koettelee onnensa ja ajaa 60 täällä. Odotan kyllä, että tähän tulee jossain vaiheessa asuntovaunupäivitys, että saa itse vetää asuntovaunuun. Lähtee festareille. Peräjärvi rokkiin. Nimenomaan penkin tilalle portapotti tuohon Suskin paikalle. Hei Suski, tuut sä paskalle mun satsumaan. Mä ostin paperia ihan sua varten. Serlan ekstra karkea puuhakepaperi. Vittu. Mm,
Eikun mikä se oli netissä, mikä kiesi Badgers Ars WC-paperi sisältää rautaviilauslastuja ja puuhaketta. Olis kyllä tavattoman kätevä semmonen pönttö tuossa vieressä, niin vois vaan istuskella siinä ja juoda olutta. Kynsiviillaa pitää juistaa, että pääsee. No niin, kannatti taas lukea chattia, joo. Niin siis, vihjatko tällä juistettavällä kynsiviillalla, niin suski vai satsuma? No niin, nyt tullaan sentään pikitielle, niin ehkä on pienet chanssit pysyä tielle. Edelleenkään emme seuraa risteävää liikennettä. Koska Meiji Uranista juli. Niin joo, suskiahan pitäisi päästä kyntämään jossain vaiheessa ja tärättää se paksuksi vielä. Niin. Sitten olisi niinku story mode pulukassa. En edes yritä ohi tuosta, vittu, se on varma kuolema, jos mä lähden koittamaan. Jos ei muuta, niin hirvi tulee keulaan saatana keskellä päivää. Ja vaikkei tulisi, niin tää taitaa nyt olla taas niin tuskallista tää meikäläisen tiellä pysyminen, että ei pitäisi yhtään katella mitään muuta, mitä tapahtuu. Juu, siinä oli muuten lähellä ajattu linja-auton keula. Voi helvetti! Se pitäisi varmaan ajoittaa, eskoittaa keskittyä siihen, mitä ympärillä tapahtuu. Jaha, siellä on kylän paskahatut. Niin joo, Kromis, missä olisi muuten mun rekvisiitan. Auto siihen. Sammuksiin. Missähän se mun rekvisiitta on? Laskeutuuko se saatana rumpujen päälle? Laskeutu. Nyt mä menen sekaantumaan paikalliseen nuorisoon. Ja mätkin tuota mikkipiuhaa samalla, että saatte kuulokkeen käyttäjät saa kystä kyllä. Hei, mulla on karhupipa, mikä sulla? Eikö oikein auto kulje? Tuo tuonne. No niin. Käydäänpä se kirje täältä, jos se on vielä tallessa. Kirjoitin kirjeen ja kerroin niin. Mä postitan ensimmäistä kertaa kirjettä. Haluuks joku olla mun kirjekaveri? Blop. Sinne meni. Sitten pitää tankata kaikki.
Petrol Diesel. Diesel pannaan tohon. Glenk. Sitten gasolin petrol. Oha, sekään ei halua pysyä pystyssä. Se on vaan kuule pysyttävä. Noin. Noin. Ja piknutsle. Taas toi ensin täyteen. Jaaha, tähän taitaa mennä yhtä paljon bensaa tähän jerrykannuun kuin tähän chastavaan. Tankki täyteen ja mutkat suoraksi. Toiset haukkuu mua piiristeiden käyttäjäksi. No, drop notchille. No vaikka sinne. Deagle. Sielläkin näkyy olevan jo liru pohjalla, mutta otetaan täyteen. Traktorissa on muistaakseni tankki koko lailla täynnä. Aamujen aamua, jääkaru. Joko kerrankin pääsit liveen mukaan, ei tarvi katsoa pelkkää tallennetta. Rob Nosle. Tuo tuonne. Paljonko ollaan Teemolle velkaa? Jipi! Kah, no ehto möllykkätä sinullekin. Niin, nythän on aamu, saatana valopää. Onks toi matta musta? Pinkki. 800. Mitä mun piti ottaa? Tupankia. Tää on hyttysmyrkkyä. Kaljaa, pari keissiä. Sitä tarvitaan aina. Shikaritsch. Noin. Tupas olikin kokonaisedullinen ratkaisu. Minkähän takia mä muuten tätä kaljaa ostin? Varmaan siksi, että kaljaa ainiaan tarvitaan. No. Beer case. Se jäi nyt tohon seinään jotenkin, tuo mun beer case näköi. Ei voi mitään. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Se jäi tuonne seinän sisään nyt toi. Voi perse. Ei oo reilu. Eikö se on tuolla hyvä? Akku ankka. Mä luulin kyllä, että se auto käynnistyvyys ei johtunut siitä, että mulla olisi huono akku, vaan siitä, että heillä ei ole sähköjohtoja vedetty minkään vertaa. Näin ollen se on seuraavana meillä ohjelmassa. Tai sitten se on se kiljukanistereiden täyttö. Nam. No ei se mennyt kiinni. Kiinni, saatana.
puinen veturi. Ai niin, siellä oli hyllyssä puinen veturi. Eikö se isänsä mukaan polttanutkaan sitä? Sehän on siinä biisissä. Nyt, koska meidän paluumatkamme tulee olemaan todella vaarallinen, niin suoritamme saveen. Ja sitten ajetaan 20 kotiin, eikä mennä kiskoja pitkin. Noni. Vedetään savet nimenomaan. Niin, ja nyt tuo meidän ostoskassi räjähti tuonne. No ei siellä kadotanut hirveästi olla kamaa, että se ei mennyt vittu sinne autoon sisälle. Voi ristus, että tää voi olla hankalaa. Ineen palikka. Ovi kiinni. Niin. Ota se. Sehän oli pulkkisista. Ne on minun alapääsavetit. Ne ei ole ollenkaan sinun alapääsavetit tässä vaiheessa. Mä en ole ollenkaan keskellä autoa. Kötskötspö. Tää selvästi lähtee huonommin liikkeelle, jos tankki on täynnä. Pulkkisen kopio vastaava oli siis aivan aatelista kamaa. Olisipa muuten kiva, kun tää auto pysyisi käynnissä. Olisi ihan vituun kiva, kun tää auto pysyisi käynnissä. Kontio ja parmas. No ei todellakaan ollut. No ei jumalauta! Tää nyt on hieno! No niin, todellakin saa tankata, ennen kuin se pääsee edes mihinkään. Onko mulla joku vitun käsijarru päällä vai? Ykkösellä nyt yritän lähteä liikkeelle, mutta tää ei nyt hirveesti vakuuta taas tää auto. Niin muut. Melkein. Täällä on nyt liikaa kuormaa, kun siellä on 3 koria kaljaa ja gasolin, petroli ja diiseli. Nyt se joku tuon liikkuu. Se lähti käyntiin. Ei
Jumalauta. On nimittäin chastava toimi. Alamäkeen valuttamalla pääsee liikkeelle. Pitäis muistaa vaan pysäköidä tää aina johonkin alamäkeen. Olis edes pienet chanssit päästä liikkeelle. Joo, kyllä se tästä. Hyvät naiset ja herrat, Peräjärven orkesteri esittää Puinen veturi. Ja kohta sitten kolmosella tiukkäännös siihen Kuntturan perän mutka, vai mikä se nyt olikka. Tähän näin. Urku auki ja mutkaan. Poltetaan vähän karstaa ja heitetään kakkoselle hyvissä ajoin. Aika uhkarohkea käännös, mutta niin vain onnistuu. Mikäs kaljat nyt helisky siellä yhtään. Ja mistä vetoo, niin se yksi jauhopää tulee sille Fiatillaan vastaan urku auki ihan näillä hetkillä. Mikä Turo vai Tero se nyt olikaan. Tässä näin. Boks ja keula. Ei tullu vielä. Kyllä jos mie tästä hengissä kotia selviä, niin minä menen meidän kotikylälle sonniksi. Turo. Niin se taisi olla. Tai todennäköisesti oli. Mistä vitusta minä sen tiedän? En ole käsipäivää sanonut sen miehen kanssa. Enkä sano. Odotan vaan sitä hetkiä, että saan paskarekani, niin voi ajattaa sen keula. Se olisi niin tyydyttävää. Niin hyvää puuta. En tiedä, pitäisikö tuo Restreami chattisofta asentaa taas, kun sillä saa ton chatin suoraan tämän pelikuvan päälle. Ikään kuin overlayn. Ei tarvitsisi tuijotella toiseen näyttöön ollenkaan. Se olisi huomattavasti turvallisempaa, jos se samalla näytöllä. Elää! Vahan leip. Tuosta pääsin näköjään jonnekin. Siellä on vissiin joku romuauto. Onko? Mummon luona on ainakin yksi romuauto, sen mä oon löytänyt. Mutta sitä ei yllättäen saanut traktorilla hinattua. Oltais saatu Fleetarilta hyvät rahat. Mara, mitä nuorella miehellä mielessään? No koronapeli ja mulukku tässä vaiheessa. Tai sanotaanko niin kuin ilon lähettiläs Seppo Räty, että pilluhan se on mielessä, mutta heitetään nyt ensin. Keihäs kuningas. Oliko se Seppo Räty? Oli. Rajavartiomies vailla verta, ei kun vertaa. Tuleeko juna? Ei näköjään. Käyvänkö mummon luona kahveilla? Käyvänkö? Mitäpä lottootte?
ei käydä. Se puhuu taas meille korvat päästä irti, saatana, kun jutut ei lopu. Sitä viinoa elää juo, eläkä sen turon kyytiin lähe, äläkä mene kortille sinne vastarannalle, se isseski sinne kortille meni ja niin kävi huonosti nytten kirjoituksella niitä rahoja ryyppäivät, niin sinä elää mene sinne, minä jää yksinään tänne kylälle, ootko nää sana pillua? Uskomaton jaaraaja. Niin Matti Nykänen se taisi sanoa, että pillu se on mielessä, mutta hypätään ensin. Niin olikin. Tuo kuulosti paljon luontevammalta. Aa, vittu, mä kuolen. Tämä peli taas tuudittaa minut siihen valheelliseen tuntumaan, että vittu joo, kyllähän tää tästä vielä sujuu. Ei se tästä. Kohta ollaan kotona. No niin, siitä vaan. Vähän oikeastaan, ei se haittaa. Se on vain vähän. Ei tule juna, eikä tullu. Niin joo, nyt kun mä pääsen kotiin, nyt pitää hiippailla katsomaan se sähkö kautta. Muun laskutilanne. Äläkä taas tuijottele siihen pöydälle, että mitä sieltä löytyy. Ei jästäs, mulla rupee puuttuu. Peris! Mites pitkään tätä nyt on jo vajetty? Reilu 2 tuntia. Kyllä. Pari tuntia on lyöty riimiä eetteriin. Katsotaan, mitenkä pitkään tässä vielä pakaralihakset kestää. Kahviakin tekisi lisää mieli, mutta keitin on ollut sammuksissa jo 2 tuntia. Niin. Eikä se kyllä se optio, että 2 tuntia paistettua kahvia joisi, niin kuulosta yhtään houkuttelevulta. Pysyköhän käy katsomaan sen katiskakin, sehän on tossa. Katiskahan on meillä aivan rannassa tuossa, että onko siellä kalua. Koska eräät katsojat sanoivat, että se riittää, että se on tuossa omassa rannassa, sen ei tarvitse olla mökkirannassa. Mutta katsotaan. Mä nyt ootan kyllä, kun kuuta nousevaa sitä Eno rattijuoppatuomiotani. Onko se tuolla? Ei kai. Ja taas mentiin hatelikkoon, kun ruvettiin zoomailemaan jotain tipusia. Anna mä näpauta. Siinä on hyvä. Tuo pois. Tuo me otetaan, eikä oteta, kun paksi otetaan kantoon. Koska tuota autoa pitää luultavasti hieman hitusenomaisesti fiksailla vielä. Saanko ottaa diikelini sieltä, saanko? Kiitos. Pannaan nämä pynikät tuonne. Kyllä, pakarat päättävät striimin pituuden, koska jos mulla tulee veritulppa perseeseen, niin se ei naurata ketään. Mitä mä ostin kaupasta? Miksi mulla on täällä moottoriöljy? Hyvä kysymys. Akku. Maaliva. Hyttysen myrkytystä. Sitä piti olla kyllä enemmänkin kuin toi yksi. Ei näköjään ollut. No ne. Hyvä.
No sehän lenti kauas. Jokohan mä voin maalata ton auton, kun mä ostin spraymaalle. Ovi auki. Tuleeko tuota kiljusta varmista kolmessa päivässä? Mulla on semmonen kutina, että se tehtiin sunnuntaina ja se ei musta enää pulputa. Ota perkele nyt se pakki. Hyi! Pakkisin. Sua kuunnellaan, sillä seinilläkin sorvi on. Hyvä heitellä tänne pitkin pihoja, ja sitten mä luultavasti tuossa noin 15 sekunnin kuluttua rupeaa etsimään, että missä helvetissä ne maalit on, kuin mitä mä ostin äsken. Mulla on 12 mehukanisteriä, koska minä ostin niitä teiltä salassa lisää. No sitä mä tähän. No se vetää melkein täydellä teolla tähän latauksiin. Hyttysmyrkkyä tuossa, miksi? Hyttysmyrkkylle on tietty paikka meikäläisten kolhoosissa ja se on jääkaappi, eli viedänpä sinne. No. Puhelin ei ole seinässä. No ilman kuin se ei ole soinut. Viedäänpäs kaltsuva tänne. Eipä se tietysti päiväsaikahan sitä ei soita kuin mummoja. Tällä hetkellä se polttopuu business, koska paskarekkaa ei vielä ole. Eikä se mikään paskarekka ole, se on kuorma-auto. Sakokaivon tyhjennysväline. Niin mä meinasinkin, että se postilaatikko pitää käydä tsiikkailemassa. Sisällä, kun mä saan kamat tänne. Tuo. Ohoho, Pisan kalteva torni. Saanko se vielä yksi päälle? Jes! Nyt on komeet ja kalja. Syödään magara. Juodaan vesi. Niin ja mulla oli siis 3 toppaa tupakkaa ja ne hävisi tuonne auto. Ei perkele. Toki stressiä voi lievittää saunomallakin, mutta se on niin saatana hidasta suhteessa, että... Mihinkä ne meni? Vittu, ne hävisi. Kiitos. Puttikatsup. Tuolla. Yes, sir. Ja siellä on hyttysmyrkkyäkin. Ja se upposi näköjään maahan. Hyvä. Tuolla on petsamo vielä puntti. Anna tälle se. No. Mm.
Ei se tosta nyt ainakaan lähe. Kikarettis, viedäs nämä vaikka tuohon spraypurkkien luokse. Niin ne ehkä löytyy joskus. Hyi? Boink. Noni. Mitä saa tuolta? Tuosta. Tuosta. Hahaha, sainhan minä. Saihan ne kun aikansa räpeilti. Sitten tietysti sataa vettä ja ne kastuu ja kaikkia vituttaa. Nyt otetaan tota näin ikään. Käydään mopolla postilaatikolla, koska en voi vaivautua kävelemään sinne asti. Sitä paitsi, että on niin paljon helpompaa tällä tavalla. Voi vaikka kaatua ja kuolla. Entila. No. Pysähdy nyt perkeleen rakkine, kun valuu koko ajan. Miten mä nyt pääsin tästä vittu eroon tästä? No en tilaa, saatana. Ei sillä ollut muuta. Käyväs katto, onko Eno ryypyllä. Se paku voi olla jo pihassa, joo. Eno ei ole ryypyllä, eli tuota pakua on ihan turha ottaa, jos ei mennä tänään sillä jossain käydä. Koska Eno käy sen muuten aamulla taas nyysimässä se munapää ja mulkku. Pitäisikö tota noin tämä ottaa jo valmiiksi tänne. Toi on kohta tuolla vitu öljymontussa. Mikä helvetti sitä koko ajan heiluttelee täällä. Tietysti olisi ehkä turvallisinta viedä se pihalle, niin se ei putoisi tuonne vitun monttuun. Saisiko sen pihalle työnnettyä? Tältä puolelle osutaan ihan varmasti seinä, niin osutaankin. Työnnetään tää kottero tohon pihamaalle, niin. Se ei puto tonne öljymonttuun. Jei! Just noin. Oliko jotain puhetta, että ei seinään? Joo.
sehän on siinä? Se on komea kuin mastodontti. Niin, te ette ole nähnytkään. Mulla on uusi juliste taas. No että. Toi on vieläkin se sama ja toi on vieläkin se sama, mutta nyt mulla on tämmönen aikalaista erotiikka. Kikka. Tartu tiukasti hanuriin ja näppäile mua. Pussi. Valitettavan ennenaikaisesti menehtynyt naisartisti Suomesta. Ehkäpä meni vähän töitten kanssa överiksi, niin sitten vissiin toi viina vei mennessä. Mutta meille jäi vielä kauniit muistot hänen lauluistaan. Onko tää auton maalat? Kokeilla. Jumalauta. Eipä ehkä nimittäin tule komea. Olisinko me just konepelli, mutta... Siis vähänkö ässä? Jumalauta. Perkele, jos tällä ei nimittäin torttua irtoa ja torvea kans, niin on kumma. Se ei ole silloin ainakaan minun vika. Jos toi maalit inessiiviin tosta. Jaa, la la la. Pannaas noi pensat nyt tuonne chatchumakseen, kun tuota... En mä niitä nyt mihinkään muuhunkaan tarvitse. Vink. Mä maalaan moottorin sitten, kun mä oon todistettavasti saanut tämän käyntiin edes kerran. Siihen voi mennä kyllä jonkun verran aikaa, mutta... Miksi mä tämän tolla tavalla otin käteeni? Se... Noin. Nyt siellä on ainakin sitten niin paljon bentsaa, että sillä pääsee kaupungille helposti. Joo. Joo. Sitä myös tässä mietit, että rupeanko mä noita sähköjä virittelemään. Varsinkin kun mulla ei ole minkään valtakunnan aavistustakaan, että miten ne pitäisi laittaa. En ole nähnyt yhtään opasvideota edes aiheesta, niin Hii! Tuonne. Nyt vaan täytyy sitten muistaa, että tuo jerrykannu on tyhjä, väri ja loput kori, no niin justiis. Mun akku lähtenyt täältä jonnekin. On. No ilmako ei perkele starttaa. Missä vaiheessa tää akku on täältä tippunut?
No niin. Onko tää Steam-peli? Kyllä, Steamista löytyy My Summer Car. Olisin kyllä nyt varmasti tuota sen paremmin käyntiin lähde, mutta nostetaan minäkin. Ilmeisesti se johtoja vaatii. Aa, niin joo, jos se joo, tuo käy järkeen. Teknisesti ottaen moottorihan ei tarvitse toimiakseen kuin maan ja plussa tuohon startille. Ja... Mutta nyt mulla on kyllä perse siinä kunnossa, että. No, bootlet kiinni. Miksi mä laitoin ton konepelin kiinni, kun tota... Minä otan sieltä tuon akun nyt pois joka tapauksessa. Ettei se aina pudotessaan riko paikkoja. No vittu, pudotko? Vedetään spaader tähän väliin. Älä rupee kromis viisastele yhtään. Tippukusettaa. No nyt se on taas irti. Miksi se ei voisi kolahtaa niin kuin muutkin ihmiset? Tämä viedään tänne, koska sillä ei ole mitään merkitystä, kun mulla on nyt tuo uusi akku. Joka... Mitä helvettiä? No se on melkein täynnä. Joo. Kyllä. Nyt on perse siinä kunnossa, että... Näppäämme itsemme tuonne ja... Tuonne. Ja saamme kuunnella noita ihania sulosävelmiä. Paitsi että... Joo, kyllä pitäisi tulla vieläkin läpi. Tämä oli tämänkertainen. Katsotaan jatkuuko tänään vielä jossain merkeissä. En mene vannomaan. Ei mulla kyllä mitään tähellisempääkään tekemistä pitäisi olla. Ainahan sitä jotain on, mutta kyllä minulla on AK Racingin pelituoli, mutta minä olen tämän nyt jo istunut tässä 4 tuntia yhtä soittoa. Vai 5 tuntia? 5 tuntia melkein yhtä soittoa. Niin täytyy jaloitella välillä. Näin. Palaamme ensi kerralla, ellemme jopa ennen sitä. Ötövötsy.